Moi, tässä on Henkka The Abbey-yhtyeestä. Vesku The Abbey-yhtyeestä. Ja Janne, ja sinä katsot Kaustsinea. No niin, morjesta vaan kaikille Kaustsinen lukijoille ja videoiden katselijoille. Me ollaan täällä Oulussa tänään ja meillä on Henkka, Vesku ja Janne The Abbey-yhtyeestä vierana. Mitäs ukoille kuuluu vuoteen 2023? No ihan hyvä kuuluu, että levy tulee tuossa kuukauden päästä ulos ja sitä onkin odoteltu, koska se tuli niin valmiiksi tuossa 2001 vuoden lopussa, että tässä on odoteltu yli vuosi, että päästäisiin julkaiseen se ja keikkojakin jonkun verran tiedossa ja toivottavasti ensi syksyllä sitten ihan kunnon kiertuetta ja silleen, että toivottavasti myös kesällä festareita jonkun verran, että ihan hyvä meininki. No missä vaiheessa bändi alun perin lähti liikenteeseen, missä vaiheessa alkoi niin kuin The Abbeyn ensimmäiset askeleet? Keväällä 2001, että 21. Niin 21. Kyllä. Eli silloin alkoi Jesse Heikkinen lähestyyn biiseillä ja se lähti se lumipallo pyöriä aika vauhilla sille, että alettiin oikeastaan sitten kesällä heti tekemään sitä levyä suorilta ja niitä biisejä tuli sen verran kovalla tahilla, että sitten se olikin jo marraskuussa valmis, että vauhdikkaasti, mutta harkiten ja tehokkaasti tehtiin levy. No minkälainen rooli teillä niin kuin muilla muusikoilla on siinä levyn teossa? Onko ne tullut tavallaan Jesseltä hyvin valmiina ne kappaleet vai onko niitä vielä niin kuin jokainen muokannut myöskin oman näköisekseensä sitten, ennen kuin niitä on lopulliseen muotoon nauhoiteltu? Joo, kyllä siinä jokaisella panos ja iso panos oli sitten kuitenkin loppupeleissä, vaikka Jesse suurimman osan tekikin, että niin kuin tosiaan Vesku soitteli sitten tuolla studiolla, soitteli niin kuin ihan omat rumpuraitansa niihin ja Henkka teki omat passonsa ja itse soitteli sitten omat kitarat niihin, että se on tehty silleen enempi vähempi etänä varmaan tuon koronan takia ja muutenkin sitten, että se nyt on jännä homma, että se sitten kuitenkin muodostunut hyväksi ja silleen suhteellisen vaivattomasti, että ja ei siinä niin kuin ei siinä ollut koskaan sellaista, niin kuin, että nyt rupesi takelteemaan enempi. Että se vaan valmistui noin ja se tehtiin noin. Että se oli erilainen kyllä prosessi kaiken suhteen. No Vesku oli kauan aikaa soittelematta yhtään mitään ja keskittyi kaiken näköiseen muuhun hommaan kuin tuohon itse muson tekemiseen. Niin oliko Abbey tavallaan sitten semmoinen tarjous, josta ei voinut kieltäytyä, kun bändiin päädyit ja taas mukaan tavallaan musiikkia tekemään? No joo, taustalla pyörin yksi toinen bändi, joka nyt miksaa levyä, eli Kuumet, semmoinen progerock-bändi, ja sitähän me on tehty vajaa 3 vuotta, että no tämä Abbey nyt sai heti diile, ja aika useankin lafka oli kiinnostunut tästä, mutta joo, oli ihan mulla semmoinen vuoden totaali breikki, että silloin oli perhe piti kiireisenä, työt piti kiireisinä ja välillä oli vähän silleen motivaatio hukassa, mutta kyllä niinkö Kuumet sekä Abbey niin herätti tämän musiikin takaa sille, että mukavaa hommaahan tämä on, että tätä sitä pitää tehdä, että turhaan sitä yrittää vastustaa. Oliko minkälainen niin kuin toi musiikillinen suuntausajatus tuossa bändissä? Oliko teillä niin kuin olemassa jotain semmoisia tiettyjä referenssejä, mihinkä suuntaan te haluatte niin kuin Abbeytä viedä ja Abbeyn soundia viedä? No joo, Jessellä oli se myyntipuhe sille, että doom metallia 70-luvun laulumelodia tyylillä ja musta se kuulosti hyvältä ja omaperäiseltä ja se oli se semmoinen myyntipuhe ja sitten kun alkoi kuulee niitä demoja, niin kyllä sitä innostui heti, että tässä on jotain omaperäistä, että aletaanpa työstämään. Ja oikeastaan tässä levynteossa oli hauskinta se, että me vaan sanottiin, että no me vähän demotellaan niitä kannuja, mutta sitten kun me alettiin tekemään niin täysillä sitä, että sitten muutaman biisin jälkeen, että no kyllä tämä tehdään nyt jo heti levyä, että mehän lähtiin niin kuin omalla riskillä tekemään tätä, että ei ollut vielä mitään diilejä eikä mitään, että heti vaan täysillä. Toi musiikillinen suunta on varmaan semmoinen, että te ette ole kukaan teistä kolmesta kai soittanut ton tyylistä musaa aikaisemmin vai olenko väärässä siinä? Et ole ollenkaan väärässä, että aika paljon on kaiken näköistä musiikkia tullut soiteltua, mutta ehkä tämä on just semmoista, mitä ei ole aikaisemmin tullut fiilisteltyä ja siinäkin mielessä oli kiva lähteä tähän bändiin, että
tämä oli jotakin ihan muuta kuin se, mitä on tullut aikaisemmin tehtyä. Niin vähän niin kuin uudenlainen tavallaan musiikillinen haastekin myöskin, että pääsee tavallaan ehkä ajattelemaankin laatikon ulkopuolelta, kuin ajattelee niitä vanhoja bändejä vaikka mistä olette olleet. Kyllä nimenomaan näin, ja kai, tavallaan se niin kuin idea, josta lähdettiin, ja se, että niin kuin se Vesku puhuu siitä Jessen myyntipuheesta, että mitä se musa tulee olemaan, niin kuitenkin se tavallaan siihen nähen, niin tuli, sieltä tuli niitä demoja, mutta sinne jätettiin niin paljon tavallaan sitä liikkumavaraa, että kyllä sinne niin kuin vaikutteita loppujen lopuksi tuli aika paljon kaikesta. Että tämä on semmoinen hieno sekametelisoppa kaiken näköistä, kuitenkin kuulostaa mun mielestä meiltä sitten loppujen lopuksi. Oliko se, niin kuin se Vesku sullekin, niin oliko se tavallaan niin kuin se uudenlainen musiikillinen haaste siinä semmoinen niin kuin iso kipinä, että sä pääset tekemään jotain uutta? No joo, ylivasta se, että se kuulosti omanperäiseltä, että se oli jotenkin silleen kiinnostavaa, ja sitten yllätyin tosiaan, en ollut tiennyt, että Jesse on noin hyvä laulaja, ja sitten kun se laulusaudi kuulin, niin ihastui siihen, että tässä on nyt hieno laulajakin löytynyt samalla, että laulurooli on niin suuri, ja sitten itse keikkasin vielä ehdottaa, että otetaan myös naislaulaja, että meillä on kaksi laulajaa, ja Natalia Koskinen tässä myös mukana. Niin Natalia tuli tavallaan niin kuin viimeisenä bändiin mukaan. No joo, Natalia tuli viimeisenä, mutta erittäin suuressa roolissa ja hienosti hoiti laulupuolet ja oli aidosti innostunut, vaikka oli sanonut, että ei enää yhtään uutta bändiä, mutta innostui myös tästä. Ja, mutta se omaperäisyys oli ehkä se pääasiallinen juttu, ja sitten tosiaan kun tuntui, että Jesseltä niitä biisejä tuli ja Aatu pysyi hyvänä, niin oli helppo hypätä mukaan. Että jotenkin yllättävän, en tiedä minkälainen pato siellä oli murtunut, kun niitä biisejä alkoi tulemaan sillä vauhdilla. Niin, että kaikki on tavallaan mennyt tuon niin kuin luovan prosessin osalta aika suhteellisen simppelisti teillä koko ajan. Joo, kyllä. Joo, todellakin, että se niin kuin Jesse sanoi mullekin, että joo, rupiahan tekemään biisejä vaan. Ja, no mä siinä kerkesin yhden biisin tehdä ja vähän toista, niin sieltä Jesseltä oli varmaan sen aikana tullut 7 biisiä. Mitä tässä nyt oikein tapahtuu? Ja siis silleen, että niin kuin itsekin oli aivan äimän käkeen, että hitto, että nyt on jatka vauhissa. Ja oikeastaan ne demot oli kuitenkin silleen, että niissä ei ollut rumpuja eikä mitään. Että, ja Jessen kanssa puhuttiin just siitä, että yritetään pitää jotain niin kuin vanhaa, mutta silleen, tehdään se kuitenkin silleen nykypäivä meiningillä. Että yritetään yhdistää silleen vähän sitä just 70-lukua ja tätä päivää. Ja mun mielestä me onnistuttiin siinä kyllä hyvin. No tosiaan Word of Sin ilmestyy 17. päivä helmikuuta, jos muistan oikein päivämäärän, Season of Mistin kautta. Niin tuliko teillä ensin se musiikki tavallaan täysin valmiiksi ja sitten alettiin miettimään vasta kappaleiden sanotuksia, vai oliko siellä tavallaan olemassa jo jotain sanotuksellisia teemoja ennen kuin alettiin biisejä tekemään? Oli siellä siis niissä osassa demoja oli laulut jo silloin, kun ne tuli. Esim. Widow's Will taisi olla semmoinen. Mutta sitten oli toisaalta myös semmoista, että siellä oli vaan niinku, ainakin tuo Witches-biisi, niin siinä ei ollut lauluja silloin ollenkaan. Että se on vähän vaihdellut biisin mukaan, että mitä siellä on valmiina ollut. Ja silleen en mä tiedä, että onko Jesse vaikka niinku säveltäessä mitään teemaa miettinyt sen kummemmin. Ja että se on vaan ollut semmoinen yksittäinen ajanjakso ja on tullut semmoinen oksennettua tavallaan niin kuin levy ulos sitten moneltakin osin. Että. Käyttekö te niitä sanotuksia niin kuin yhdessä läpi vai tuleeko ne, onko ne tavallaan niin kuin täysin Jessen alue ja Jesse tekee ne sellaisiksi kuin Jesse haluaa, että ne on? No ei me mun mielestä kyllä yhdessä niitä silleen sen suuremmin olla käyty läpi, että kyllä ollaan niin kuin vastuu annettu Jesselle ja luotto on ollut niin kuin täysin sillä puolen, että. Niin ja eikö Nataa tehnyt kanssa? Joo, siis Nataa teki sanotuksia myös, että he ehkä enemmän on hoitanut sen puoleen sitten yhdessä ja me ollaan keskitytty muihin asioihin jätkien kanssa sitten. No kuten mainitsit, niin teillä ilmeisesti tuo luova prosessi oli varsin sujuva ja nopea, niin oletteko te niin kuin jatkanut tavallaan sitä siitä sitten heti, että ei ole edes pidetty mitään paussia, että on seuraavia biisejä jo heti alettu keksimään lisää niin sanotusti? Joo, siis oikeastaan musta tuntuu, että ei se, niin kuin se
biisintekovaihe on loppunut missään vaiheessa, että ne nyt noi biisit tehtiin valmiiksi asti ja sieltä on nyt tullut uusia biisejä. Henkalta on kans matskua ja itsellä on muutama ja Jessellä on kans siellä, en ole ihan varma, mutta on siellä niitä demoja dropparissa ihan hyvää määrä jo nyt. Eli tavallaan seuraava levy ehkä tulee olemaan enemmän semmoinen vielä, että niinku kaikki tulee osallistuu siihen. Että ei ole tavallaan täysin niin Jessen takana, mitä tämä ensimmäinen on. Sen saa sitten aika näyttää, että valkataan sieltä sopivammat ja parhaat biisit, että mikä se sitten tulee olemaan. Mutta ehdottomasti tarkoitus jatkaa tätä hommaa mahdollisimman nopeaa ja tällä aikataululla, mikä tässä on. Kyllä. Teillä on tulossa myöskin keikkoja, niin minkälaisin miettein keikkalauteille ja kerkeetkö te jopa treenata niitä keikkoja varten, kun porukka asuu pitkin poikin Suomeen? No meitä asuu onneksi 3 Oulussa ja joo, me on treenattu jo keikkoja varten ja toivottavasti keikat on tuossa helmikuun lopussa. Itsellä oli pieni onnettomuus ton käen kanssa, että pieni murtuma tuossa vasemmassa kädessä, mutta huomenna on fysioterapia ja katsotaan, mitä se nainen siellä mulle kommentoi tuosta, että jatkuuko treenit heti ensi viikolla, mutta joo, keikkaa tulee ja toivottavasti keväällä lisää ja kesällä ja syksyllä on sitten, meillä on kuitenkin tuo Doomstar Bookings ulkomailla, että ulkomaille halutaan myös. Että onko tullut paljon palautetta jo albumista pitkin poikin maapalloon? No, on sieltä jo juttuja tehty ja kyllä ne toimittajat ainakin niistä kysymyksistä päätellen on ihan digannut tavaraa. Että. Niin, että on tavallaan ollut ihan positiivinen vastaanotto ainakin toistaiseksi. Kyllä joo. Että onko ulkomailta asti tullut keikkakyselyitä jo? Ei ehkä meille asti, mutta tosiaan se keikkamyynti niin, että niille on sieltä ehkä tullut Booking Agencyn kautta, mutta toivottavasti ja kyllä kun levy tulee tuossa kuukauden päästä, niin uskon, että kysyntää tulee sen jälkeen vielä lisää. Miltä näyttää bändin kesä? Onko festarikeikkoja luvassa Suomen suvessa? No, ollaan uusi bändi, niin luultavasti ne uudet bändit puukataan sitten ihan loppumetreillä, mutta kyllä ne manageri työstää sitäkin puolta, että meillä on jekki manageri, joka asuu Ruotsissa, niin hoitaa näitä hommia. Okei, teillä on kansainvälinen kaifari siellä puikoissa vetelemässä. Joo, siellä on Oratsipa, Susu ja Solstoffer ja nämä. Okei, niin, että kokenut kaveri. Toivottavasti kuitenkin jotakin festarikeikkoja kuitenkin Suomeen tulisi. Joo, näin toivotaan, kyllä. Kyllä. No miltäs yleisesti ottaen näyttää tulevaisuus? Onko tarkoitus nyt vetää tämä vuosi niin paljon keikkaa, kun pystyy vetämään ja sitten jatketaan seuraavan levyn työstöön vai miltä näyttää niin kuin tulevaisuus yleisesti ottaen? Haluatko Henkka? Mä voin kommentoida. Tietenkin no keikkojahan me haluttaisiin tehdä niin paljon kuin mahdollista, että katsotaan mitä tälle vuodelle saadaan. Ja tosiaan niin kuin aikaisemmin jo puhuttiinkin, niin biisejä ollaan tehty kovasti ja se ei ole lakannut missään vaiheessa se biisin teko. Että eiköhän tässä lähdetä niin kuin fiilistelemään jo sitä, että saa se seukki levy jollekin mallille pikkuhiljaa, mutta tietenkin nyt tällä hetkellä fokus on tässä ekassa levyssä ja että saadaan se menemään mahdollisimman monelle ihmiselle ja kuulostellaan, että mitä siitä dikkaillaan ja vähän sen mukaan, en mä tiedä. Levytähän on nyt tullut 3 sinkkua pihalle, niin vieläkö sieltä on luvassa musiikkia ennen kuin levy tipsahtaa? No joo. Pitäisi se yksi sinkku tulla kyllä sitten, kun levy on tulossa ulos. Että. Ja siihenkin, kun tulee rannan ohjaava musiikki. No, tämä olisi tavoite, joo, mutta tämäkin on tosiaan ihan liipasimella, että tuo oma pieni haaveri tuossa kanssa vähän vaikuttanut näihin aikatauluihin, mutta kyllä se on tarkoitus pistää vielä yksi sinkku pihalle sinä päivänä, kun levy tulee. Minkälaista hommaa se on tehdä musiikkivideo omalle bändille? Onko se jotenkin, niin kuin, onko se vielä kriittisempi itsesi kohtaan, kun siinä on tavallaan oma bändi kyseessä, millä sitä video tehdään? No joo, kyllä se on ollut vähän yllätys, että sitä loppuhierontaa tekee ehkä vielä pitempään kuin ennen. Että se on silleen, että kun istuu 2 pallilla, niin siinä on oma stressinsä kyllä. Mutta kyllähän osa, missä itse soitan myös, niin siellä on hyviä kuvaajia tiimissä, jotka hoitaa sen puolen sitten. Mutta on siinä tavallaan niin kuin tupla stressi, mutta kyllähän ne on tullut tehtyä. Ja
Ja tyytyväisiä ollaan ja niillä on aika mukavasti uudeksi bändiksi, niin jo katsoi. Kyllä, ja ne on ollut oikeasti tyylikkäitä videoita myöskin, että voit ottaa kreditit myöskin niistä. Joo, kyllä se on tavallaan tärkeää, että se video näyttää siltä bändiltä ja kaikki allekirjoittaa se, että tämähän näyttää ihan meiltä. Kyllä, se on vähän niin kuin käyntikortti aina bändille, kun sä videon julkaisit. Että. Kyllä. Hei, iso kiitos teille kaikille kolmelle ajasta ja kaikkea hyvää tuon levyjulkaisuun. Haluatteko sanoa vielä Kaos sinne lukijoille jotain loppuun? Haluatko sanoa? Sano sinne. No niin. No, joo. Tsekatkaapa levy, tulee kuukauden päästä helmikuun puolivälin jälkeen ja ottakaa maistiaiset ja toivottavasti tykkäätte. Kiitos. Kiitos.